No niin, teille menee. Minne menee? Sisälle. Sisälle. Koskenkorva voi. Tässä varmasti palloa taivaalle nostetaan. Korkea syöttö Lehtiselle ja lautaseen napsahtaa eteen ja kuivuu kolmoselle. Takapesää tämän samalla täyttyvät. Kaksi ristiä on taululla. Kortelaiselta painuva lyönti, tippuu sinne kintuille ja tässä tulee tämän ottelun avaus ja juoksu Petteri Kortelaisen lyömänä ja tuleeko sieltä toinen, sitä lähdetään yrittämään. Kellokoski kirmaa kohti kotipesää ja ilman muuta tulee Petteri Kortelainen sivaltaa ja Kankaanpää johtaa 2-0. Mutta nimenomaan Superpesiksen runkosarjan osalta ja komeasti pistää Riikonen pallon keskelle kenttää väliin ja seuraava kolmostilanne kotijoukkueelle. Kaksi lyötyä juoksua on Kivelällä tällä kaudella. Hyvä pussari linjaan ja tiukka pesäkilpa päättyy juoksuun. Ja siitä lopulta tulee sitten ykköseltä kolmas palo, mutta Kivelä lyö. Yhden kerran, sen jälkeen syöttö nousee, matalahko syöttöön. Ja komea on ulkopelisuoritus sitten Kankaanpään mailan puolelta. Kaukana on kyllä Toivola ja palaa siitä kyllä vain. Näin nähdään nuoren Joona Lehtisen 19-vuotiaan kaman kasvatin nautiskelevan tästä tilanteesta. Maan kasvatti 21 vuotta on ikä, taiteilee siihen näpin. Nyt oli kyllä mielenkiintoisen näköinen koukautus Topias Liljalta. Ja katsotaanpa nyt tämä uudelleen. On kyllä, ei kyllä se taitaa, tuleeko se kahva päällä vai millä, mutta oli kyllä komean näköinen suoritus. Olisi ollut Petrus Kuputti ensimmäisellä merkki päällä. Lehtinen irroittaa ja sitten kävellään kohti kolmosta ja toinen palo. Nyt on Joona Lehtinen ollut kyllä hyvällä pelipäällä tähän ensimmäisen jakson. Ja nyt on yllätysotto päällä. Vilander varsilyönti siihen ja se on pinna. Jukka Karttunen näyttää sitten osaamistaan ja pistää ylläriä päälle. Tätä tuskin Koskenkorvan urheilijat odotti. Juoksua lähtee tietysti tässä kamaa turvaamaan. Kortelaisen lyönti on niukasti laiton. Väärä on käyttämättä Lehtiseltä. Ehtopallo kuvio, matala syöttö ja onko ei. Pallo polttaa sen verran räpylässä, että pinna siitä tulee, mutta tulee myös palo kolmoselle. Hyvä on tuo Wahlsteinin lyönti, hyvin suunnattu ja siitä avaava juoksu. Toinen pinna tähän, niin lyöjä riittää. Ei ole ensimmäisellä merkki päällä. Siinä on Kumura, tappikumura merkki päällä ja eteniä on irti kolmoselta sen aikana, tuo lyönnin aika. Nyt pitää aika hyvää tempoa, myös Hakomäki, tolppa syöttö ja ei ole todellista. Siinä olisi kelvannut vaikka Huti ja Kellokoski lyö näpyn kopiksi. Korkea syöttö. Kakkospuolelle on suunnat. Ja nyt jostain syystä Lehtinenkin luovuttaa. Ja hetkinen. Mikä tilanne on täällä? Ei vuoronvaihto, tästä vihelletään. Siellä nyt kama purnaa, että onko Hakomäki pesässä vai mikä on tilanne. Uusissa Antoni Jakobson. Jakobson hakee vapaata kakkospuolelle ja nyt lipsahtaa räpylän alta pöpelikköön. Nyt lipsahtaa pöpelikköön, mutta kun pallo löytyy nopeasti, niin siitä ei tule kuin yhden pesävälin vaihto. Ja sitten on painava lyönti ja menee läpi Kortelaiselta. Hirmuinen kuppeli tärähtää maisemiin ja siitä ei tule kuin se yksi juoksu. Mutta joka tapauksessa oli paha lyönnin mallia, kolmas palo kolmospesälle. Sitten sauma puhki, ei mitään asiaa ole tämän lyönnin pysäyttämisessä kamalla. Vaasan mailla junioreiden kasvatti Patrik Wahlsten lyö ja Tuomas Tuohisaari tuo. Viimeinen matala syöttö saumaan haetaan, hyvä on lyönti ja se on 3-1 Koskenkorvalle. Hallasuo lyöjänä ja tietysti kun se on viimeinen lyönti, niin siinä sitten myös tulee se kolmas palo.
syöttö nousee, ei ole tälläkään merkki päällä, maila tippuu ja sieltä lähdetään kotiin kirmaamaan ja se tietää juoksua. Näin Kama tulee yhden juoksun päähän ahdistamaan. Riskillä pitää Riikosen pelata ja siitä palo ykköselle. Se tietää supervuoron paria tähän kamppailuun. Mikko Pauna on sieltä kolmoselta tulossa. Sitten seuraava Riikosen pommi tippuu väliin ja nyt kotipesään Pauna kirmaa. Ja toisesta parista se onnistuminen tulee kotijoukkueelle 1-0. Ja nyt se nähdään. Mennäänkö jatkopalloille vielä lisää vai? Ja nyt on todella kova huutomyrsky. Ja totaalisesti epäonnistuu keskikoukkariin viimeinen lyönti. Ja kotijoukkue Kankaanpäämailla tänään Porissa nappaa 2 sarjapistettä ja voittaa tämän ottelun 2-1. Kotiutuslyöntikisa päättyy 1-0.